Älytän vielä tänään yhden videon, koska mä teen aika paljon päivässä videoita. Enintään 3 ja vähintään 0, koska mä en aina tee, jos mä en keksi mitään aihetta. Mutta mä näen aika huonosti, koska mä lähdin juuri hakemaan Sivasta vedelmiä ja mustikoita, koska teen aamulla sitten puuron sekaan, laitan niitä. Teen huomenna aamulla videon, kun laitan niitä, sitten teen aamuvideon, aamurutiinit tai joku semmonen. Jos mä pystyn tekemään hirmu pitkä, kun mun puhelin on niin vammainen, että se ehkä antaa jonkun yli 5 sekunnin, minuutin, viiva 8 minuutin, tai 7 minuutin, tai 6 minuutin videon. No kyllä se ehkä antaa isommankin, mutta Yle joskus aina pätkäsee kesken kaiken, niin, mutta joo, teen aamulla sitten sen videon. Mutta joo, olen menossa Sivaan, voin kuvata vähän Sivassakin, ehkä riippuu kuka myyjä siellä on, koska mä tiedän myyjän, mikä on aika sellainen, että siellä ei kannata kuvata, mutta joo. Tää näkyy vähän nyt huonosti, koska täällä on pimeetä, niin kuin varmaan näkyykin. Ja mä menen sen takia näin myöhään Sivaan, koska mä katsoin tubevideoita ja silleen. Ja tänään mä ajattelin, että mä nyt annan, jos te haluatte, niin saatte lähettää mulle postia ja voin vastata niihin, jos te haluatte. Ja en niinku, varmaan saan niitä, mutta jos haluatte, ne ketkä katsoo tätä, niin saa lähettää mulle postia. Jos haluaa ja silleen, niin eli saatte lähettää postia. Ja mä voin, jos haluatte jonkun vastauskirja, mihin mä vastaan, niin voin vastata mihin vaan. Vaikka en mikään hölmöihin. Mut silleen, eli voitte ruveta lähettää postia mulle, jos te haluatte. Koska mä toivoisin teille postia paljon, että mä voisin sitten availla ja vastata niihin. Ja niin silleen. Mä en kyllä tiedä saanko mä postia, mutta lähettäkää jos haluatte. Ja no niin, semmoista. Juu, jos meni äsken joku, niin mä vähän silleen kähin. Koska tässä on niin seuraava. Joo. Ja mennään nyt takas asiaan. Eli olen menossa Sivaan. Siva näkyykin jo tuolla. Eli jos joku ei tiedä, niin asun Meltolan Sivan lähellä tosiaan. Aika lähellä. Meltolan Sivaa. Joo. Ja voin ottaa niitä postia vastaan. Mä lähdin taas aiheesta pois, mutta siis mennään takaisin aiheisiin. Ja oikeastaan mä kerron vielä huomisesta yhden jutun, että lähetän. Teen huomenna 2 videoa. Ehkä. Tässä mä teen vaan yhden. Okei, mä teen 2 videoa. Mä teen aamulla 1 ja illalla, kun me ollaan tallilla. Mä ratsastan, niin äiti ottaa mulle vähän videoon siitä. Ehkäpä, jos se vaan käy äitille. Mä en tiedä vielä ihan varmasti että meinkö mä tallille. Tai siis, että ratsastanko mä. Mä menen tallille joka tapauksessa, mutta en tiedä vielä ratsastanko. Mutta olen tässä Sivan pihalla juuri nyt. Ja kävelen kohta tästä sisään. Joo. En ihan hirveästi kuvaa tuolla. Joo. Niin. Ehkä ratsastan huomenna äiti tunnin jälkeen tai ennen tuntia. Mut mulla oli tänään tuntia, mä menin yhdellä Arttupunilla, niin mä en kuvannut sitä, koska niin, mut juu. Lensimassa. Joo, ostan ja mustikoita. Tässä vielä mustikan. No niin, kävin juuri Sivassa olessa Sivan pihalla. Silleen ostin mustikoita. Semmosen pienen paketin, voin näyttää ne kotona, jos tää video vielä. Ja sitten ostin ostin mustikoita, sitten ostin mansikoita. Koska ei ollut vadelmia, niin ostin mansikoita. Oisin ostanut vadelmia, jos olisi ollut, mutta ei ollut, niin ostin mansikoita. Mut joo. Niin, ja tää pätkäsee sit ehkä silleen, että mä en sano mitään, että moikka. Nähdään seuraavassa videossa. Tää voi pätkästä kesken kaiken, mutta koska tää pätkäsee joskus. Älkää mitä hyvä. Olen pizzeriassa.
pizzerian kohdalla. Tää on tosi hyvä. Joo. Elikkä Sivassa on ihan sairaan kalliita noita mansikoita ja mustikoita, siis niinku what. Mut tulin sitten nekin ostettua huomenna sen aamuksi. Te pystyy laittaa puuron sekaan. Niin puurokin on vähän terveellisempää sitten, kun siihen laittaa marjaa. Mut joo. Tässä on sairaan liukasta, mun pitää mennä sen takia näin hiljaa. Okei, tässä on kyllä liukasta, se on kiva sellaista. Mut joo, ainakaan sumbusti, mutta no joo. Ja entä? Niin. Mä lopetan tän ihan juuri. Tää oli vaan tällainen lyhyt video, kun mä käyn Sivassa ja sitten vain kun mä käyn tuolla. Niin oikeastaan joo, Sivassa. Ja mä ehkä kuvaan vielä, kun mä kuvaan ehkä vielä tässä vähän mun huoneessa, että mitä mä ostin. Tai mitä niinku mustikoita ja vadellia, eikä mansikoita. Mut joo, lähdetään kohta, kunhan mä oon kotona ajan päästä, niin nähdään sitten uudelleen. Eli mie nyt sitten nopeasti, mitä mie ostin tuolta. Sivasta. Eli mustikoita. Mustikoita ja ei ollut vedelmiä, niin piti ostaa mansikoita. Ja sitten mä teen tänään vielä drinkin tai sellaisen, laitan jäitä ja sitten mehua tai vettä tai jotain. Mut joo, lopetan tämän videon nyt tähän. Nähdään huomenna videossa. Moikka!